Hampaallinen luikku testailee taas Wing Sauce pappamieheltä. Sitä mango valkosipuli sauceahan tuli testattua tuolla Facebookin puolella. Hampaallinen luikku, siellä on semmonen livepätkä, käykää tsekkaamassa. Voin joskus yrittää tehdä ihan YouTubejakin varten siitä oman pätkän. Mutta mennään asiaan. Ei sikaan vaan asiaan. Ja pahdettu habanero siipikastike hot. Alkuperämaa Costa Rica. Ja sitten musta pippuri siipikastike extra hot. Ja näitähän toi hampaaton läski pääsi testaamaan ennen minua. Testataanpa tätä pahdettua habaneroa. Reippaasti perunamuuhin päälle. Ja missä se työkalu eli haarukka täältä löytyi. Vaalean urheittava soosia. Eli näitähän suositellaan vissiin marinaadeihin ja tälleen, mutta voihan tälleen raakanakin käyttää tästä dippimuodossa. No tämmönen tulee mieleen jotenkin pippurinen. Kyllä tässä vähän niinku ei savunen, mutta ehkä semmonen vähän mun mielestä aika raikas maku, ei niin paahteen. Mutta ei ole sille mitenkään äkkitulinen. Silleen sopivasti saa makua. Sitten testataan näitä extra hottia. Ehkä voisin sanoa, että toi hot kastike oli maksimissaan medium tasoinen. Katsotaan, mitä tässä on. Todella mustapippurinen tuoksu. Pehmeä alku. Hedelmällinen. Mutta tulisuutta en niin pikkusen alkaa häämöttää tuota takapäin, mutta ei tää ole kyllä silleen tulinen. Ei tää mitään ainakaan extra hottia ole kyllä tosiaankaan. Yllättävän mietoa, että ennenkin niin toi hotti oli tulisempaa. Tää on tämmönen viipyilevämpi, mutta ei tää niinku mitenkään tulinen oo. Pikkasen kieltä tietenkin nipistää enemmän. Mutta täytyy sanoa, että yllättävän tämmösiä mietoja kastikkeita olivat kaikki. Mutta ruuanlaittoon ihan semmosia 3-5 kastikkeita. Etenkin justiin kanaa ja tälleen, mutta niinku tulisuuden puolesta niinku voisin sanoa jopa 1-5 tasolla olevia nämä kaikki melkein on.